Isäs on kyllä hei, Arne, sun näköinen näkyy jossa valokuvista, kun niitä katselee. Niin, nimenomaan niin päin. Nimenomaan näin niin. Joo, joo. Ties aina tunnetumman henkilön mukaan sanotaan. Ole hyvä. Isäs on tullut sinuun. Mä suosittelisin menee suoraan sinne YouTubeen ja laittaa sinne hakusanaksi. Niin silloin siellä voi hakea. Niin, iso. Musta on tosi hienoa, että ihminen voi niin kuin laittaa itsensä alttiiksi tuolla tavalla niin kuin katsojan lähellä ja reagoidakin tavallaan siihen niihin fiiliksiin, mitä katsojalla on. Aika mielenkiintoista siinä mielessä, että kun mä oon nähnyt kaksi ihan erilaista esitystä tästä samasta niin eri tiloissa, että tämä oli nyt taas niin kuin ihan selvästi tähän tilaan, tähän meidän olohuoneeseen tehty juttu. Ja se, että mun omat reaktioni on poikennut toisistaan. Olennaista on se, että että siihen syntyy sellainen tietynlainen yhteys ja se taiteilija ottaa jotenkin sen tilan haltuun. Hämmentävää, miten paljon niin kuin pystyi kokemaan sellaisia oman elämänsä asioita siinä. Että se niin kuin tanssi, että mä en ole ikinä kokenut, että mä ymmärrän oikeastaan tanssia tai tanssia taidemuotona mitenkään. Mutta että tuossa mä pystyin löytämään sellaisia asioita, mihin mä yleensä pystyn eläytymään vaikka musiikissa tai elokuvissa, niin nyt mä löysin semmoisia juttuja myös tosta, ja se oli silleen positiivinen kokemus kyllä. Jotenkin sitten, kun se raisa alkoi hiota, ja siinä alkoi tulla niin kuin oikeasti sellaista elämän makua. Ja mä voisin sanoa, että kun se oli niin pieni tila, niin mä voisin uskoa, että se oli vielä hirveästi paljon vaikuttavampi kuin mitä jos se olisi ollut isommassa tilassa, jos se olisi ollut kauempana. Tästä tuli hirveän läheiseksi tämä kontakti tähän, niin kuin tähän esiintyjään. Sitä niin kuin samaistui siihen jotenkin. Itseni kautta hyvin voimakkaasti sitä kävin läpi. Kyllä. Melkein joka niin kuin, kohtauksesta tuli jotain sellaista mieleen, että mikä liittyy myös omaan elämään. Ainakin mä jotenkin yhdistin sen, kun se nainen tai tyttö seisoi välillä siinä sellaisessa tanssiasennossa ja sitten se lähti aina niin kuin, juoksemaan ja tavoittelemaan jotakin, niin semmoinen kokemus siitä, että haluaa niin kuin käyttäytyä tai ulospäin näyttää ja pitää niin kuin kaiken kasassa ja silleen
mutta sitten kuitenkin niin kuin, olisi hirveä tarve tavoitella jotain, mitä tuntuu, että ei saa oikein kiinni. Mun mielestä se oli niin kuin yhtä lailla miehen tarina ja juuri se unelmien särkyminen ja aina aloittaa alusta. Siis sehän siinä oli. Että... Mun tuli mieleen niin jopa tämmöinen Idols-kisa, missä, mihin ensin mennään sillain, että tää on hauskaa, ei hienoa pääsee julkisuuteen ja se on semmoista niin kuin leikkiä. Mutta sitten siitä tuleekin raadollista, totta ja tuskallista ja... kamalan kovaa. Semmoista myötäelämisen tunnetta kyllä hyvin pitkälle, että siitä ei sitä, siihen omaan elämään niin kuin liittyviä tunteita alkoi nousta sieltä jostain kaukaa. Siinä tapahtui kauhean paljon, että siinä oli vähän sellaista epätoivoa ja tuskaa ja ihmettelemistä ja odottamista ja pyrkimistä ja torjumista ja niin kuin epätoivoa, mutta sitten oli toisaalta myöskin sitten semmoista jonkunmoista onnistumistakin ja jossakin suorastaan oli mun mielestä ihan, niin kuin mua naurattikin jopa siinä. Sitten kun jotenkin siinä tunnisti myös niin kuin kauheasti semmoisia omia tunteita ja omia kokemuksia, niin sitten se välillä tuntui myös aika semmoista liikuttavalta tai tuli semmoinen, niin kuin, mitenköhän sitä voisi kuvailla. Että se niin kuin paikoin oli hirmu henkilökohtaiselta myös tuntu, niin kuin itselle henkilökohtaiselta. Semmoiset liikkeet ja sellaiset liikehdinnät, mitä varmaan itsekin on pikkutyttönä tehnyt ja mitkä tietysti on aika sillä niin kuin tavallaan stereotyyppisiäkin pikkutytön eleitä, ja, mutta ainahan ne perustuu sitten johonkin siihen todelliseen että, ja kuvaa sitä, että ehkä siinä niin kuin tunnisti just sitä tyttöyttä itsessään. Kaikkis vaikuttavinta mun mielestä on se tietty herkkyys, joka liittyy, näin mä tulkitsen, siihen lapsuuden ja tämmöiseen tytön, ei vielä edes teini-ikäisen, vaan ihan lapsen tytön elämään, niin se on jotenkin kauhean puhutteleva. Se, minkä mä tulkitsin niin kuin siihen nuoruusvaiheeksi ja nämä, mitä siihen liittyy sen epävarmuuden ja minkä hyvänsä takia sitten tämä... Ajattelin, että alkoholin käyttöä tai jotain muuta, mitä siinä mahdollisesti oli, että semmoista niin kuin itsensä hakemista. Se oli niin voimakas esitys, että yksi katsojista ei uskaltanut edes katsoa. Mä koin sen kyllä aika ahdistavaksi. Mä olin niin lähellä sitä areenaa yllätyksekseni. Tämä ei ollut tanssiesitys, tuon tyyppinenkään, ei ole mulle mikään outo, mä oon nähnyt niitä aika paljon. Mutta että joku tulee niin kuin mun sosiaalisen turvaetäisyyteni sisään esittämään voimakkaita tunteita, niin mä menin kyllä aika lukkoon. Tämmöisessä intiimissä tilassahan on aina kyse siitä, että jokainen yleisössä oleva pelkää joutuvansa osalliseksi siihen, että yhtäkkiä Raisa tulee ja vetää, tule tänne minun kanssani, niin toivotaan tämmöistä. Ja semmoinen tietty varauksellisuus ehkä, mutta samalla valmius mielestäni niin kuin leimaa.
kuuntelijaa ja katsojaa. Ja sitten ehkä tuossa esityksen aikana niin tuli melkein semmoinen olo, että no mä haluaisin olla mieluummin toi, joka tuossa ne huiski ja haiski, että kun tuossa oli niin kamala jäykkä ja semmoinen piinallinen suorastaan toi tunnelma tuossa yleisön joukossa, semmoinen oikein jäykkä vierailun alkutunnelma, niin että oikein nauttisi, ehkä siitä sai niinku itsekin vähän irrottautua siitä pingotuksestaan niinku semmoisen sen voimallisen liikehdinnän ja ilmaisuullisuuden kautta. Siinä lopussa, kun mä todellakin en tiennyt, että miten mä nyt sitten otan vastaan tämän, kun huomasin, että sitä oltiin mulle ojentamassa, niin olin vähän semmoinen hämääntynyt. En oikein tiennyt, että pitääkö mun ottaa vai eikö mun pidä ottaa. Ja Tässä lopussa, kun Raisa antoi sen vihdoinkin ehjänä säilyneen munan tälle tutsalle meidän ystävälle, ja kun hän otti sen vastaan näin, niin se oli hyvin kaunis hetki. Ja sitten se vihdoin se kolmas muna, joka tuli ehjänä kaikkien näiden pettymysten jälkeen. Mikä siinä sitten olisi, joka kun aina niin kuin rikki meni? Se oli kuitenkin jotenkin aika vaikuttava kohta. Hengästyminen ja hikoaminen ja veri ja liike ja äänet, kompurointi, kaikki munien rikkoutuminen on ääntä. Se on musiikki, se on elämän musiikkia. Erilaisessa ympäristössä olisi kiva nähdä, että millä tavalla se muuttuu, jos on erilaisessa ympäristössä. Että nyt on nähnyt tämän ympäristön ja miten se tässä toimii. Sellainen jäi niin kuin semmoinen mielenkiinto päälle. Ilahtunut siitä, että näkee semmoisen esityksen, mikä on siis kuitenkin sillä tavalla, että se aukeaa ne merkitykset. No oikeastaan muuta kuin, että mielenkiintoinen kokemus tämmöisessä kotiolosuhteissa, aika ainutlaatuinen ja todella niin kuin mieleenpainuva. Tuntuu ainakin, että tanssi on aika marginaalissa tällä hetkellä edelleen, vaikka ihmiset käyvät sitä katsomassa sillä, mutta se on jotenkin semmoinen, että teatteria, elokuvia, konserteja ja näin on helppo lähteä, mutta se tanssi on monelle ihmiselle semmoinen, että ei niin helposti lähdetty, niin tämä on aika hyvä idea, että tuodaan niin se tanssi ihmisten luo. Niin sitä kautta elämä itse asiassa on, että onko mä oikeassa paikassa. Ja sitten jos mä oon väärässä paikassa, niin mun pitää tehdä se elämä oikea. Siis tai se paikka minun paikaksi, niin siis siitä on kyse.